Terve. Taitaa yksi katsoja olla nyt tällä hetkellä paikalla, niin aloitetaan nyt tämä juttu. Niin siellä on tällä hetkellä etelässä Lahdessa kanssa niin korttikeräykset käynnissä, niin siellä on paljon ihmisiä. Ainakin pari, kolmekin striimaa yhtä aikaa, niin ei meille kaikille riitä, mutta näitähän voi jälkikäteenkin katsoa. Elikkä minäpä nyt lasken tämän päivän saldon, mitä saatiin tästä kempeleistä, kun siinä oltiin. Me jouduttiin vähän liian aikaisin lopettamaan tuo, kun rupasi vesisajetta ja tuo standin purku on tuossa vesisateessa, ei ole ihan kiva juttu. Niin, joo, terve vaan. Ja niin lopetettiin se vähän aikaisemmin pois sen tähden. Ja toisaalta striimausongelmia oli kans, kun mä olin mun eka striimi, niin ei meinannut riittää akku millään tuossa puhelimessa, plus tuossa varavirtalähteessä. Ilmeisesti vikana oli se, että mulla oli UHD-lähetys päällä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että se on, en tiedä onko se 2K vai 4K, mutta joka tapauksessa niin UHD-lähetys. Ja nyt tällä hetkellä mä muutin sen sitten Full HD:ksi ja se loppuaika sitten menikin varmaan ihan putkeen sille. Kun se on kovin hirveän tarkka toi kuvanlaatu, niin sehän vaatii silloin puhelimelta tietysti enemmän vääntyä, että se saa sen. Ja sitten toisaalta myös lähetyksessä paljon enemmän. Se vie tuota kaistaa isommasti, kun se työntää sen eneen. Nyt kun se on tuommoisella vähän lainausmerkeissä normaalimmalla, niin jospa se nyt toimisi. Okei. Suomi ensin. Kannattajakortteja. Tältä päivältä. Tuolta mitä saatiin, niin mäpä tässä ihan suorassa lasken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30. Ei mitenkään huono saldo, ainakaan minun mielestä. Tultiinkohan me 3 tuntia siinä vähän reilu. Okei, sitten on Iljan kortit. Ja näitäkään ei ole yksi kappale. Lähetään taas. Elikkä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27. Niin siinäpä se sitten olikin. 30 SE-korttia ja 27 Iljan korttia. Että tulos on kyllä, tulos on loistava kyllä, että muutamaksi tunniksi. Tosin tässä tuli yksi kaveri käymään, jolla oli, joka kyllä itse asiassa oli kerännyt suurimman osan noista. Itse, että mua harmitti, kun mulla ei ollut antaa penssiä sille. Olisi pitänyt omaa antaa tuolta. Mutta Tonillahan on, kun Toni kiertää Etelä-Suomessa nyt, on ollut tänään Jyväskylässä ja Mikkelissä ja on varmasti, olikohan nyt parasta aikaa Lahdessa, niin Tonilla on penssiä mukana, että jos joku tuo sinne ison läjän, niin Toni voi antaa kerralla, niin se on kyllä ihan hieno homma. Mulla ei valitettavasti ole niitä antaa, mutta näillä mennään, mitä on olemassa. Että. Mutta tämä tämmöinen lyhykäinen tiedotustilaisuus, että seuraavasta
kerrasta, että milloin ja mihin päin, niin ei ole tehty vielä mitään päätöksiä. Sä päätellään viikon aikana, että mitä tapahtuu ja mihin päin mennään. Mutta mennään nyt mihin mennäänkin, niin kyllä me kuitenkin täällä Pohjois-Suomessa ollaan. Antaa eteläihmisten hoitaa nyt tällä hetkellä se puoli siellä. Ehkä he toivottavasti he tulevat siinä jossakin vaiheessa tänne näillekin nurkille, niin vaan se kivan katsoa tuota, saa täälläkin päin ihmiset nähdä näitä YouTubesta tuttuja ihmisiä. No niin, kiitoksia. Mä lopetan tähän. Hei!